Jo alussa sana oli Jumalan luona. Tuo Johanneksen evankeliumin toinen jae heittää ajatukset ihan alkuun. Raamatun ensimmäinen jaehan kuuluu, alussa Jumala loi taivaan ja maan. Mutta Johannes tähtää vieläkin kauemmas, ennen sitä aikaa, ennen kuin mitään oli tehty. Sana, Jeesus Kristus, on Jumala, joka on Isä Jumalan kanssa. Ei ole mitään muuta. No, tietysti kolminaisuus, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Mutta Raamattu on tällä tavalla, Johanneksen evankeliumin mukaan lukien, sanoisiko riemastuttavan ja ärsyttävän, Jumala keskeinen. Siis ei Raamattu ala sille, mitä ihminen ajattelee Jumalasta tai ihmisen kysymyksille, eikä Johannes lähde liikkeelle siitä, että millainen hänen lukijansa on tai mitä hänen arvonsa on ja miten häntä saisi kosiskeltua. Se lähtee liikkeelle sanalla, joka on Jumalan luona. Ei Jumala meitä tarvitse mihinkään. Se, että hän teki meidät, että maailma, niin se on hänen rakkauttaan, hänen hyvyyttään, mutta ei meillä ole mitään, mitä voisimme antaa Jumalalle. Ikuisuudessa on Isän ja Pojan rakkaus, keskinäinen yhteys, puhtaus, pyhyys, täydellisyys. Ei meillä ole mitään, mitä voisimme Jumalalle antaa. Tai millä käydä kauppaa hänen kanssaan. Ärsyttävä sanoma tämmöisessä itsekeskeisessä, minäkeskeisessä, yksilökeskeisessä ajassa, missä jotenkin kasvetaan ajattelemaan, että maailma kuuluu pyöriin minun ympärillä, että minulla on oikeutun, että minä haluan ja minun pitää päästä toteuttamaan itseäni tai muuta sellaista. Mutta ei. Kaiken keskuksena on kolmiyhteinen Jumala, tai niin kuin Johanneksen evankeliumissa, sana, joka on Jumalan luona. Toisin sanoen, jotta me paremmin ymmärtäisimme itseämme, paikkaamme tässä todellisuudessa, meidän täytyy laittaa Jumala keskelle. Vähän niin kuin tuo auto tossa. Kun se tulee sieltä, pakko sen ottaa huomioon. En voikaan määritellä todellisuutta sellaiseksi kuin haluan. Jumala on sellainen, että hän painaa ikään kuin päälle. Todellisuus ja elämä ennemmin tai myöhemmin ohjaa meidät näkemään, että Jumala on keskellä. Jumala on kaikki kaikessa. Ja on oikeastaan kaksi kohtaa, missä me se voidaan oivaltaa. Joko tässä ajassa nöyrtyä siihen, että alussa on sana ja sana on keskuksessa. Tai sitten me tehdään se tuomiopäivänä Jumalan edessä. Ja voisi senkin vielä sanoa, että parempi tehdä se oivallus tänään. Koska silloin on liian myöhäistä. Tänään on vielä kääntymyksen päivä. Tänään voi vielä ottaa sanan vastaan. Tänään voi vielä ojentautua sen mukaan, että maailman keskus en ole minä, vaan Jumala, joka tulee ihmiseksi Jeesuksessa. Meille se on vaikea paikka, mutta ai että miten tärkeää se meille on. Ja kun se aukeaa, niin sitten voi saada jotain tästä elämästäkin. Ja iankaikkisuuden merkitys ja autuus aukeaa ihan uudella tavalla. Vesa kansanlähetysopistolta. Moi. Olisi kiva nähdä sut opistolla. Meidän pitkistä opintolinjoista ja arkiperioodista saat lisätietoa tuosta osoitteesta. Tsekkaa myös viikonlopputapahtumat meidän tapahtumakalenterista. Jos tykkäsit tästä ohjelmasta, niin peukuta sitä. Tilaa kanava tuosta ja paina kellokuvakkeesta ilmoitukset päälle. Tuosta. Ja tuosta voit katsoa meidän muita ohjelmia. Kiitos ajastasi. Nähdään kanavalla.